Niin. Katsokaa mitä tuolla on. Katsokaa, tuolla on kingi. Hei, kato, tuolla on kingi. Mitä? Tuolla on kingi. Ai, töppi. Tuolla on kingi. Kato. Joo, se. Juha, tossa kameraessäkin on vielä. Nyt pöllimään pyörät. Sitten mä otan se kättä. Äkkiä. Anna mulle. Siinä. Kamera. Löytyy niin 2 pyörää tuolta alhaalta, niin pitää. Kahta näköpi. Kertokaa kommenteissa, onko ne hyviä shortteja. Jos ei ole, mä hakkaan teidät. No elää. Tuo. Jos tykkäätte, niin tulee huomenna lisää. Huomenna tulee 10 shorttia, jos kommentoitte. Nuo haetta. Ui, BMX vielä. Opetatko te shorttia? Ajetaanko vähän?